Hyvää iltaa, rakkaat ihmiset. Kiva, kun olette tullut tänne oikein istauttamaan paikallenne. Ja onneksi Ukkonenkaan ei ole enää mestoilla. Tämä on Hoseen pimeä puoli. Minä olen Hose ja tässä on pimeä puoleni. Esitämme teille omaa musiikkia, suht tuoretta, suomalaista, jatsia, iskelmää, poppiakin ehkä vähän. Meidän omanlaista musaa, tarinoita. Ensimmäinen kappale on Chacha Mies. Hän on niitä, joita kadehdin. Hän on suosittu ja paremmin. Menee on sulava suu ja komeakin. Hän on tyylikäs ja rohkea, pukeutuja uudet kuteet yllään kerran tukeutujat. Kun hienoja juttujaan ympäri puhuu, näyttää hänen seurassaan kaikki sujuu. Sujuu. Kun aika kuuluu, silloin naiset vaihtuu. Miehen tyyli muuttuu, mies tuo hiukan uudestaan. Kerran ystäväksi minustakin ja ystäväksi olis sinustakin, mut kauan aikaa häntä kiinnosta ei. Kerran miesty sanoi minulle, ei ole se. Lähdetäänkö ajelulle, no mulla on vapaa liput jo, no sanoin miksi ei. Mut sitten jälkeen konsertin ei mahtunut autoon petturin, kyydin saivat uudet ystävät. Jää kylmänä iltana ovelle, koputti mies, suosittu niin monelle. Sanoi minulle, anna anteeksi se viimeinen. Pyysi sisään, annoin anteeksi, kysyi hän, mikä nyt neuvoksi? Miksi multa kaikki viää?